No niin, tässä onhan piippu hommissa vähän se. Tämä nyt valo ei ole aivan optimaalinen, mutta tässä viimeisiä laitetaan niitä luukkuja vielä tänne. Nuori ylimääräiset yhdet tuolla tuli aikanahan. Tämäkin kunnan Savotoista. Tämmönen samanlainen, se meni romuhun ja mä otin nämä uudet luukut sitten, kun ne oli poikki nuo sakarat näistä vanhaa. Tuolla rautalevyillä oli kiinni vain. Niin, pistäpä nyt tämmöset siihen. No se rupeaa toimimaan yhtään sen paremmin. Vähän paskasta hommaa on vain. Tämä nyt varmaan aina. Ei se ollut tuolla niin kauan, niin on niin huono paskaset nuo jenkat näissä, että ne vähän tuohon tosi rikaa nyt. Joo. Se oli hyvä, kun on tämmönen suojakeli, niin nyt se oli hyvä puhistaa tässä välissä. Pikkusen enimpiä pois, niin sieltä saa taas kuivata sitten. Ei nämä käynyt huonoa, mutta se oli tuo korva aina poikki, niin se oli niin vittumainen laittaa päästä tänne tuonne talteen. Nyt siinä olisi kohta yksi paikka. Siinä on vielä tuo viimeinen laittaa tuonne. Tänne vielä laittaa tuo viimeinen. Kulunut tuossa, niin se ei taho mennä millään. Tuotan. Tässä vähän kahtoa löytyy tätä. Muuta rikko. Nyt taho löytyy. No, pannaanko se tuommoisella sitten tämä pää. Pari rikkaa. Kyllä se on. Johonkin pari rikkaa. Pari rikkaa otan siihen. Eipä tuonne tuohon, että vähän muutama rikaa tuolta. Hallin puoli. No vejoo siihen, kun se ei me jää, jos ei tuota niin. Se on kiukka. No täällä jos vaan semmoinen. Täällä tämmönen. Tuo muihan siis jää, että tuossa on reikä. Nyt ei ole mun yksi. Täällä on kaiken maailman ämpäreitä ja laatikoita täällä. Kaiken maailman. Siellä oli rikka. Menisiköhän tuo läpi? Siellä oli tuommoinen. Menee se läpi. Onko siitä? Olisiko siellä vielä yksi pikkuinen? Pikku rikka. Tuolla. Tuo on uudelleen.
Mulla on kovaa hommaa tämä pesän siivous, tulee vähän paskaseksi. Eihän se mitään haittaa. Vesihän tulee hanaa. Pois. Kuulo tilalle. No, ne on ollut huono kauan aikaa. Mä ajattelin vaihtaa nyt samalla toukua. Nyt. Mä käykö sinne pesähän ollenkaan. Se nyt hyvää on, mutta kyllä he nyt vähän on parempi kuin ennen. Koitte paljon pian, kun se vetää, mulla on tätä piipuvuutta. Joo. Kyllä se tulee vielä pakkanenkin. Tälle talvelle ettei se. Se varmaankin tulee kylmäkin vielä, niin saa sitten paljon touhuta jotakin, jos tekeekin jotain. Jos tekee, sehän on siitäkin. Tekee tai ei tee, niin mä oon hyvä kuin toimikunta. Mä vois ruveta sitten heillä vähän pelejä. Onko se tuossa avua hyvää? Tää menee vähän aikaa nuo. Joo, se savuaa vähän tuosta ylähdä. Joo, tässä oli tämmöstä maanantaipäivän touhua. Siitä syttyykö se, vaikka sen puhistaa, niin on vähän nuo räppänä kaikki jollakin lailla. Ja muuallahan nyt tässä tulee suuri osa tuosta, on vähän tuolta kiinni, jos se tuossa potkaisee sitten. On aina vähän savunut sitten, kun sitä rassataan, niin se nuo niin, ennen kuin siihen menee tuhkaa pikkusen, niin sitten se loppuu se savu. Niin sehän on vain jää kylmäkin tämä, että se
savuaa aina vähän, kun se on kylmä. No, tää kuumana pystyt puhistamaan, että se on monta päivää ennen kuin se jäähtyy. Monta päivää ennen kuin se on, että pystyy ruveta käpälöimään. Joo. No niin, tässä oli maanantaipäivälle teille tämmöstä pikkupätkää pesän siivousta, että hyvät maanantai kaikille ja moikka!